silloin kun mä aloitin M-Roomilla, mä olin vasta valmistunut parturikampaajaksi. Mä en ollut leikannut kuin varmaan alle 10 miesten hiukset ennen kuin mä aloitin. Mä toimin itse M-Roomilla kouluttajana ja meillä on uusia partureita ollut monesta eri lähtökohdasta. Korona-aikana tää oli hiljasta, niin sain leikata kaveritten tukkaa sillä. 8 kuukautta sitten aloitin M-Roomissa oppisopimuksen. Me emme odota uudelta työntekijältä aiempaa kokemusta alalta. Riittää, että sulla on vaan intoa ja motivaatiota. Kannustavassa ilmapiirissä on ollut tosi kiva tehdä töitä ja apua on aina saanut. Tuntuu, että voin itse vaikuttaa palkkaani. Esimerkiksi leikkausten määrällä, ekstrapalveluilla, tuotemyynnillä. Olen kiinnostunut yrittäjyydestä paremman palkan takia. Mä oon nyt ollut yrittäjänä 2 kuukautta. Mä sain tosi paljon apua meidän aluepäälliköltä sen kanssa alkuun. Oli kaikki valmiit ohjeet ja opasteet. Sana, mikä mun mielestä kuvaa M-Roomia, on reilu. Täällä kaikki on tasavertaisia. Kuvailisin tasa-arvoiseksi. Lämminhenkinen. Me ollaan nuorekas, rento tiimi.